Tervetuloa Silitasseen maailmaan. Tämä on uusi sarja. Nauttikaa! Kukkis, tiedätkö koskaan aika herätä? Ei ainakaan vielä. Miu, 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 miu. No sitten mäkin. Miu, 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 miu. Miu, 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 miu. Kello 10 aamulla. No, no, no. Miu. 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 Sitten vasta aamulla. Miu. Miu, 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 miu. On niin kiva olla lastenhoitaja. Kello on jo 12. Lapset? Lapset? Lapset! Miu. Lapset, teet pitää kantaa kouluun. Koulu on ihan tylsää. Samat sanat. Kuka voi tykätä koulusta? Älä mitään. Mun mielestä koulu on... Muakin alkaa nukuttaa tää koulu. Ja muutenkin emme tahtoisi täällä olla. Herätkää lapset, herätkää! Se on tärkeää kouluasiaa. Herätkää nyt! Herätkää! Kuka sammutti valot? Ei! Ei! No mitä opettaja? Pitää... Uni! Kukkis, herätä hänet. No, tuo ei auttanut kyllä mitään. Tänään meillä on matikkaa. Nyt teidän pitää tietää. Vaikea kysymys. Mitä? On. Jos yhdistää Roope Ankan ja Risto Räppääjä, mitä sitä tulee? Roope Räppääjä. Se on! Astrid Lindgrenin Peppi Pitkä tossa. OP, voiko siis... Olen huono puhumaan. Voisitko kysyä meiltä vähän pienemmiltäkin jotakin? Olemme silti täällä luokassa. Kysys meiltäkin. Vaikka me joudumme kävellä tavallisesti. Olemme silti ihmisiä, tai siis eläimiä, laulupseja. Minä en voi lentää, koska olen niin hirveä läsnä. Minä en taas voi kävellä, koska olen niin hirveä läski ja minä juon liikaa teetä. Pulla, milloin minä sanoin, että sinä saat tulla kouluun? Muistatko viime viikolla? No. Lumppu, lumipallo, lumipallo, lumipallo. No mitä? Pääsenkö kanssasi kouluun? Pääsenkö, please? Pääsenkö? Joo, jos lakkaat valittamasta. Jee! Mutta Pulla, en minä tosissani sitä sanonut. Et voi enää äänestää. Olen jo koulussa. Entäs Lentsu? Eihän hän... Ei. Mitä? Eihän hän saanut tulla kouluun. Saanpa, minä olen kohta iso perhonen. Olen vasta kyllä tuukka. Tulee kakkihätä. Aukaise mun luukku. Sensuroitu kohtaus. Valmista tuli. Opettelette, Astrid
Kuulkaa! Mitä? En minä ole lukenut mitään Peppi Pitkätossu tarinoita. Ne on tylsiä. Ei. En mäkään taida muistaa mitään. Mulla ei ole mitään muistikuvaa. jälki-istuntoa.